Kadun kravatti. Paita vanha risainen, ilman nappeja, kaulus hieman likainen ja helmassa lankuja. Päässä miehen iloisen oli hattu karvainen. Mut kaiken kruunasi kravatti, joka oli kaulalla. Se tuntoa nostatti, vaikka eli kadulla. Kengät hieman lintallaan jatkoi kulkuaan. Tuuli, kylmyys, sadekin oli miehen seuran. Palttoo päällä paidankin oli kaiken suojana. Kaulassa vielä kravatti. Se mieltä nostatti. Herrathan ei muuta juo kuin parasta konjakkiin. Myös sen itsellensä suo ja tarttuu kravattiin. Sillä piilossa povessa oli vain kuin pullo kossua. Hän pettyy muistiinsa, mut naukkaa pullosta sekä oikoo palttoota, joka oli myös sen suojana. Mut tuntien itsensä herraksi, kun päällä oli kravatti.